Ortomalli muotopohjalliset. Mahdollisuus oikeanlaiseen askeleeseen. Ortomalli muotopohjalliset on suunniteltu luuanatomian mukaisesti auttamaan jalan ja selän oikeanlaisen liikeketjun löytämiseen aina jalkaterästä alkaen. Tässä näet kävelyä, jonka liikeketju on häiriintynyt ja askeleessa huomaat vahvan kantapääastumisen sekä nilkkojen taipumisen sisäänpäin. Liikeketjun tärkein osa on jalkaterän toiminta. Tämä jalkaterän luonnollinen liike estetään liian jäykässä ja ahtaassa kengässä. Yhdessä kantakorotuksen kanssa askel muokkautuu virheelliseksi. Tämä virheellinen astuminen johtuu pääsääntöisesti kenkien koroista, jotka ovat aiheuttaneet virheellisen liikeketjun jalkoihin. Nämä jalkojen virheelliset liikesarjat aiheuttavat monia vaivoja jalkaterissä, nilkoissa, polvissa ja selässä. Ortomalli muotopohjalliset ja oikeanlaiset kengät auttavat löytämään luonnollisen tavan kävellä. Ortomalli Step on interaktiivinen harjoitussysteemi jalalle. Tässä näet kävelyä, jonka liikeketju on oikea. Askeleen kontakti alustaan jakautuu koko jalalle aktivoiden päkiän kautta aktiivisen tukikudoksen. Näin niveliin kohdistuva kuormitus vähenee huomattavasti. Ortomalli muotopohjallisten käyttäminen sekä ortomalli Step askelharjoitteen tekeminen ehkäisevät ylipronaatiota ja lättäjalan kehittymistä. Ortomalli muotopohjalliset ja oikeanlaiset kengät auttavat saavuttamaan ja ylläpitämään jalkaterien, nilkkojen, polvien sekä selän oikeanlaista asentoa ja tasapainoa. Seisominen on osa liikeketjua ja pitkäaikainen seisominen aiheuttaa painon siirtymisen virheellisesti lähes kokonaan passiiviselle tukikudoksille. Ortomalli muotopohjallinen stimuloi painopisteen siirtoa päkiälle ja siten aktivoi lihastoimintaa. Ortomalli muotopohjalliset on valmistettu todella kestävästä elastomeeristä ja pinta on antibakteerista mikrokuitua. Ortomalli muotopohjallisilla saavutetaan hyvin nopeasti oikeanlainen liikeketju aina jalkaterästä alkaen. Ortomalli on edullinen tapa löytää oikeanlainen liikeketju.